Uh, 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 humanististen tieteiden neuvontapuhelin? Uh, no hei, hei, joo. Okei. Okay. Aha, justi. Uh, hetkinen. Jari! Asiakas kyselee, että mitä tehdä, kun on tullut väärät johtopäätökset tutkimuksessa. Joo. Okei. Okay. Yeah, selvit... No, kuule, niin, cool. eli kysyn tuosta asiantuntijalta, niin sano, tosiaan, eli jos sulla on nyt sellainen tilanne siellä, että sä oot et ikään kuin päätynyt väriin johtopäätöksiin, tota, niin, niin tavallaan se mitä sun pitää nyt ottaa käyttöön, tässä on ikään kuin uudesta ja tuoreesta näkökulmasta lähteä kääntämään tätä tilannetta vähän niin kuin diskurssianalyysin keinoin sinne fukolaiseen ja toisaalta sitten myös makkiaveliläiseen suuntaan. Eli, eli, eli se mitä sä teet nyt, niin sä vedät aivan toiset johtopäätökset ensin sinne paperiin. Joo, kyllä, kyllä, aivan, joo, aiv päinvastainen niin kuin ensin. Ja sit sä lähdet, kyllä katso perustelut jälkikätelöt, niin. Eli, eli toisesta suunnasta, sä oot mennyt väärään suuntaan nyt johtopäätöksistä, kato, lähdetään liikkeelle. Niin, näin. Kyllä, no niin, se toimii kyllä. Joo, hyvä. Laita intersektionalismi mukaan. Hyvä. No ainakin, hei.